pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, Matti. Maaliin päästiin ja autoa trailerilla ja mites huollon jälkeinen lenkki, kolmos- ja nelospätkä? Meni hyvin. Rupesi menomaista. En tiedä. Oli kyllä mukavia. Just sopivaa tietä ajatella. Joo. Rupesi tuntumaan jo ihan hyvältä tuolla. Joo, se kyllä tuntui tuossa vieressä istuessakin ihan hyvältä. Ja semmoisen huomasin, että vähän osasit käyttää tien leveyttä niin, nyt hyödyksi. Vähän rupesin myöhässä opetella. No ei, näin sitä opetellaan niin. Tätä ajamista ja ralliajoa. Se, että jotain pisteitä saatiin nyt kotiin viemiseksi. Niin. Ja hauskaa oli, että meidän lopputulos oli luokan 7. Ja se oli ihan sama, että oltaisiko kaavettu vai eikö, niin sama lopputulos olisi todennäköisesti ollut. Niin. Tosi pienemmällä remontilla on pyörillä. Kyllä. Mutta siinä sai yleisö mitä tuli kahtomaan. Joo. Onneksi päästiin jatkamaan ja päästiin tänne. Niin. Ei mitään. Hyvää päivän kaiken kaikkiaan. Joo. Ei mitään. Varmaan muuta kuin kesäkisoja odotellaan. Ja... Kesäkisoja. Naputellaan vähän autoa, ulkoa ja päältä ja sisältä. Katsotaan sitten, minkälaisella kumppanolla se tulee sitten. Ruuvataan soraa pyörätalle ja jatketaan harjoituksia sitten. Tarvista voi kumppaa. Ei kai se sen kumman. Mutta ei mitään, kiitoksia taas rallipäivää takana ja hauskaa oli ja kaikki on tyytyväisiä. Niin. Kaikki hymyilee, niin. Silloin menee hyvin. Kyllä, ei kiitoksia muuta kuin paljon. Kuulemisiin, morjes. Morjes.